I Love Me-messuilla ollaan. Aku ja Annika täällä ja myös Lady Comp Finlandista Tiia Palm. Heippa, tervetuloa. Hei hei, kiitoksia. Teillä on siis hedelmällisyystietokone. Hedelmällisyystietokone. Mikä se on? Eli se on tämmöinen laite, jolla nainen mittaa suusta kielen alta joka aamu lämpötilan. Sen jälkeen tämä laite vertaa sitä saatua mittaustulosta aikaisempiin mittaustuloksiin. Plus sitten meidän jokaisen laitteen sisälle on tallennettu yli 900 000 erilaista kiertoa. Eli se vertaa sitä tämän laitteen sisälle tallennettuun dataan. Sen perusteella se antaa joko vihreän valon, mikä tarkoittaa, että nainen ei ole hedelmällinen, tai sitten punaisen valon, mikä tarkoittaa, että nainen on hedelmällinen. Ja näiden vihreiden päivien luotettavuus, jos tätä käyttää hormonittomana ehkäisynä, on aina 99,3, eli sama kuin e-pillereillä. Ja sitten joo. Niin siis tämä äskeinen tauko johti siitä, että mä ja Annika katsotaan toisiamme sillä, että 99 sama kuin e-pillereillä, siis tämä ehkäisyn luotettavuus sillä, että mitataan kielen alta ilman, että pistetään mitään ylimääräistä romua suoniin. Kyllä. Tää on huikee vehje. No onko tää nyt, puhutaanko nyt ihan oikeasti jostain tämmöisestä vaan keksitystä laitteesta vai onko tää ihan siis lääketieteellisesti todistettua dataa? Kyllä. Nämä laitteet on tullut markkinoille. Ensimmäinen laite on tullut markkinoille Saksassa 80-luvun loppupuolella. Ja näille on tehty useita kliinisiä tutkimuksia. Näillä on EU-komission hyväksyntä lääketieteellisiksi laitteiksi. Plus näillä on FDAn, eli Jenkkien lääkelaitoksen hyväksyntä lääketieteellisiksi laitteiksi. Ja siellä ei muuten mene mikään ihan helposti läpi. No ei kyllä. Mutta sä puhut tästä laitteesta niin päin, että tätä voi käyttää hormonittomaan ehkäisyyn. Kyllä. Voiko tätä käyttää myös toisinpäin, että jos haluaa lapsen, niin onko tästä laitteesta silloin apua? Kyllä on. Että silloin, jos meidän laite on epävarma sen kyseisen päivän hedelmällisyydestä, niin se antaa punaisen valon. Mutta siis käytännössä se toimii niin, että naisen ruumiin lämpötila alkaa muuttua, kun nainen tulee hedelmälliseksi, jolloin meidän laite muuttaa sen valon punaiseksi. Ja silloin, kun naisella on ovulaatioajankohta, niin silloin meidän laite vilkuttaa sitä punaista valoa. No jos tämä perustuu ruumiin lämpöön, niin meneekö tämä laite tai sen luotettavuus sitten sekaisin, jos vaikka flunssan takia nousee kuume? No meidän laite tunnistaa poikkeavan lämpötilan, jolloin se ei rekisteröi sitä, mutta jos on kuumetta, niin silloin se antaa F-kirjaimen. Mutta esimerkiksi jos on ollut juhlimassa, niin on parempi, että ei mittaa lämpötilaa, jotta sinne ei tulisi kauheasti poikkeavia lämpötiloja. Lady Comp Finlandista Tiia Palm, minkäs kokoisesta vehkeestä puhutaan, kun puhutaan hedelmällisyystietokoneesta? No se on suurin piirtein kämmenen kokoinen, että kulkee mukana kyllä. Minkä hintainen tämmöinen laite sitten voisi olla? Siis voisin vaan kuvitella siitä, että käsittääkseni tämmöinen e-pillereiden jatkuva syönti, niin en mä nyt usko, että sekään hirveän hyvää ihmisen elimistölle tekee. Ei missään nimessä, että e-pillerit voi olla myös niin kuin haitaksi niin kuin sisäisesti elimistölle, mitä käyttäjä ei välttämättä sitten huomaakaan. Joo. Niin minkä hintainen tämä laite on? Eli meidän halvin laite Pearly maksaa 345 €. Mitä e-pillerit maksaa, Annika? Mä oon niin vanha, mä tiedän niistä hinnoista enää mitään on vuosiin syönyt. Tiedätkö sä, mitä e-pillerit maksaa? No ne maksaa noin 170 € vuositasolla. Eli 3 vuotta niin tämä laite, tämä halvimalli on tavallaan kuolettanut jo itsensä pois. Kyllä. Kyllä. Ja jos varmuus on sama kuin e-pillerillä. Miksi mä en ole kuullut tästä ikinä aikaisemmin? Onko tämä, siis tämä ei ole uusi juttu? Sä sanoit, että näitä on tehty jo enemmän aikaa. Kyllä. Eli tämä oli siis tullut Saksassa tämä ensimmäinen laite, joka oli itse asiassa Babycomp, joka on perhesuunnittelun jo 80-luvun loppupuolella. Ladycomp tuli Saksassa markkinoille 90-luvulla ja sitten Pearly on tullut 2000-luvulla. Suomessa me ollaan markkinoitu näitä nyt vasta vuoden verran. Okei, no ilman Hei, kerro vielä, jos joku tästä nyt innostuu, että mistä pääsee netistä katsomaan lisää tietoa. www.lady-comp.fi. Kiitos Tiia Palm ja mukavaa sunnuntain jatkoa teille sinne hedelmällisyystietokoneiden pariin. Oikein paljon kiitoksia. Kiitoksia. Seuraavaksi me kuunnellaan Loreenin uutta musaa My Heart is Refusing Me. I Love Me. Messuilla Annika Metsäketo, Aku Laitinen ja Radio Nova.